Mikäs drinkki tästä tulee? Yes, tästä tulee semmonen basic klassikotrinkki kuin whisky sour. Eli viskiä, sokeria, sitruunaa, vähän mausteita ja sitten kananmunan valkuaista. Aloitellaan taas sillä, että laitetaan lasit jäähtymään. Sitten katsi aloittaa aina siitä, että erottelee valkuaisen keltuaisista, koska siinä kohtaa asia voi mennä mönkään aika helposti. Ja näin se tapahtuu. Tuleeko tuosta vatsakipuja tuosta valkuaisesta? No ei pitäisi tulla ainakaan, että pääkipuja voi tulla. Okei. Okay. Jees. Eli nyt on valkuaine eroteltu. Sitten taas liitetään sokeri. Pari senttiä sokerilientä. 3 senttiä sitruunamehua. Sitten sellaista cocktail maustetta kuin Angosturan bitter. Pari tippaa sitä. Sitten tärkein tietenkin itse viski. 4 senttiä sitä sekaa. Sitten taas pieni sekoitus ja maisto tähän väliin, että miltä maistuu. Pitääkö lisätä jotain raaka-ainetta? Joo, näyttäisi olevan kunnossa. Joo. Kenelle tämmönen drinkki sopii? Mitkä maut korostuu eniten siinä? Tää sopii kyllä, en mä tiedä, tää voisi olla tuo Terdelläkin ihan kova tommonen niinku janojuoma. Ja en mä tiedä, porukka tulee vetelee tätä niinku protein shakeina, kun tässä on taakka valkuaista. Okei, treenin jälkeen. Joo, after workoutina. Niin. Se alkoholi voi olla vähän huono siinä kuitenkin palautumisessa. Sitten kunnon ravistus taas ja kunnon ravistus sen takia, että toi valkuaine vähän kuohkeutuisi siinä, niin saa drinkille vähän koostumusta. Siinä on epäpalauttava palauttava juoma. Sitten taas pieni maistaminen, miltä se maistuu. Kun tärkein osa vielä. Joo, se on aina kiva maistella noita herppuja siinä tuunin välissä. Niin, harvo saa niin. Siinä niin. Samalla. Sitten suljetaan sitruunasta noi eteeriset öljyt siihen drinkin päälle, niin saadaan hyvä aromi mukaan. Ja siitä olkaa hyvä. Kiitos.